Tämä on hieno intro. No ja. Oliko tarpeeksi hieno? Aloititko se? Aloitin. Rekordaaks? Joo. Ai hitto, sä oot kyllä hyvä aloittaa. Niin. No ja. Onpa hieno peli. Mites nää kaiutit on? Vau. Oho. Kaunista kommentaria. Hienoa. Tälle te sitten subscribe sitten. Ai. Laitatkaa tää peli. Please. Se on hyvä peli. Se on hyvä peli. Laitatkaa tää peli. Teillä varmaan hajukaan mitä mä teen, mutta... Pistä kovemmalle toi hyvä biisi. Okei, älä pistä noin kovalle, koska mikki ei kestä. Mun hienoa kommentaria ei kuule. Tää oli paljon hauskempaa, kun mä en tiennyt, että mikki toimi. Mitä sä teet siinä? Älä. Siis oikeesti mä suutun sulle nyt. Ensinnäkin pistä pienemmälle. Äläkä pilaa mun video. Älä pilaa mun kaunista videoa. Tää on mun video. Mä sain olla DJ. Sitä minäkin. Ole hiljaa. Pistä pienemmälle! Pistää, täytyy sinne itse pistää. Ja sitä minäkin. Sitä pidät se tuossa, etkä spämmää sitä alla, jos minä... Mä en oo voittanut vielä. Ei, lopeta toi. Ui saakeli, puhelimeenäs tippu. Jere, lopeta toi. Rip tää video, lopeta toi. Toi on hyvä. Sit pidät sen siinä, kiitos. Kuule, tänne videon nimeksi tulee paska DJ, oikeesti. Mähän teen koko ajan. Mä oon aika vamma, et sä ilmoitat, kun sä voitit. Joo, siis mä voitin. Voitin. Lainpäks oli mussa. Mä pelaan Nuts and Dragonsia, mutta älä pistä sitä, se on kakkabiisi. Pistä sit, jos mä taistan jotain hienoa bossia vastaan ja voitan. Sano sit. Sanon. Mä sain äsken 14 Fusion Boost Armoria ja mä käytän mun yhtä epikkiä. Ja lopeta, ei! Oliks pakko? Mä sain 6 gemiä! Älä! Et koske siihen sivuun! Okei, kyllä sä saat vähän vetää. No antaa vet... Pasko DJ. Anio, hei muuten. Jos te tykkäätte näistä videoista, tykätkää video. Jos te ette tykkää, niin kertokaa mitä mun pitäisi pelaa. Mä tuun pelaa vähintään toisen episodin tästä jutusta. Se on paska. Mitä mun pitäisi tehdä? Siis tää on niin hajamielinen... Open recording studio täällä. Katso sängyllä. Tausta näkyy imuri ja se on niin hajumesi. What is life anymore? Toi on hoskaa. Sä nauret silti. Enkä. Brett, onko mitään gringiäkään ollut? Jala. Rekordaa taas vaan. Älkää kattoka niitä tägejä sitten. Mä en todellakaan täytä niitä PewDiePielä ja Markiplierilla. Ja joo, siis mä rekordaan Jere kyllä vielä. Ai joo, no missä vai... Mä en oo sanonut, että mä oon lopettanut rekordaamista. Mä pelaan tässä koko ajan. Miten pitkään tää on mennyt muuten?
Mä yritän pitää nää siinä 10 minuutin kohdalla, mutta... Niin, saa vähän ekstra jutua. Niin. Mähän tuun rikkaaksi. Mä oon tehnyt... Puolen tunnin. Puolen tunnin. 2 tuntia. 2 tuntia. Hei joo, me tehdään sitten 2 tunnin striimi. Se alkaa 12. Mä uploadaan 5 sekunnin videoita. Striimi. Miks? Oho, energiat loppu. Ja mun ideat. Switch Knight. All I do is win, win, win. Pistä sukker for pane. Sukker for pine. Tiedätkö? Paint. Onpas tämä hiljainen sucker keskustelu. Miten pitkään tää on mennyt tää? Täytyy kattoa. 6 minuuttia. Pistä pienemmälle, mä en halua, että se on kauhean kovalla. Kato, mun fanit halusivat, että mä puhun enemmän. Mitkä fanit? Tässä mulla ei ole mitään puhuttavaa. Mä menisin sanoa, että mulla ei ole mitään järkevää puhuttavaa, mutta... Niin. Take my hands through the flames, I talk to you. Sucker for pine. Haluutko? Haluutko? Tää on huva BC. Nyt saatte kyllä luvan nähdä pari mainosta, koska... Pistä vähän pienemmällä. Tän pitäisi olla sulle päivänselvää, että jos mun ääntä ei kuule, niin sit se on hyvä asia. Mä kuulen sut, mä oon tästä kaiuttelen vielä. Ja mut täytyy kuulla selvästi. Ehkä ei uploadata tätä. Totta hemmetis me uploadataan. Jere, 5 sekuntia edelliseen videoon. Oli ihan riittävää. Hands through the flames, I'll talk to you. Missä tää mikrofonias on? Mä en löydä sitä. Good commentary.